voisi olla kenen tahansa pikkupuoran paska, mutta se sattuu kuulumaan pojalle nimeltä Reiska. Lelujuilel. Ja yhdessä he kokivat seikkailuja paskassa nimeltä 0,5 metrin metsä. Mutta Reiskan paras ystävä oli Rastaketti. Mitä vittua? Höpsessä. Hän meni ikkunasta! Ihana asia minusta on, et ihana olen vain isana on ja kusi lähteri. Lähdet ihan hirana minusta on Terve, mä oon keri. Tiedän. TV. Näin ryntää. Moi! Haluatte siis sanoa miksausta? Se on paskaa. Siis kermamunga. Paskaa. Vittuka ja raka. Perse. Arasino ja rudi. Vittu. Paskaa. Munga. Perse. Joten tiikeri alkoi masturboida. Iso suusempi on! He tulevat! Voi tiikeri, on te olette kaikki täällä. Viime viikolla niin perät tankkiauton pihaan ja me olin siinä jossain verkkoselvityksessä tai jossain mietin. Jousia, raitoja. Ja kun dinner. Tekö? Tämä oli suurta pilaa. Sain perhettä! Atsilla raamalla! Isä hiirää johtelo! Olette turha! Minä aion jäädä tänne sukupuuni luokse! Odottamaan minun Annatko minulle? No haista vittu sit.